Moi kaikki. Sori, että tää video tulee näin vähän, kun en ole jaksanut tehdä enkä kerennyt tätä videota tehdä. Että mä koitan, koitan tehdä joka päivä shortsin siis mä oikeesti koitan. Siis ihan sama vaikka mä olisin bussissa, eikä tietäis miltä se soundi kuulostais, niin silti mä teen vaan jonkun shortsin, niin kuin ainakin koitan, koska mulla on kiireitä. Esim. Maanantaina mä en mene kouluun jotakin. Ja ihan muutenkin mulla on kiireet ihan sairaasti. Plus, eli mä en kerkeä, välillä mä unohdan, välillä mä en vaan jaksa. Joten joo, tossa oli vaan pikku ilmoitusasia. Nyt mä menen varmaan vessaan, joo moikka. Mä nyt oikeesti tähän videoon vielä lisään, että jouluaattona, no ei jouluaattona, mutta jouluaatton jälkeen mä koitan tehdä jonkun joululahjaesittelyvideo, koska jouluaattona mä varmaan teen ihan kaikkea muuta. Ja niin, pitäisikö pistää tiistain tämmösen kouluun? Ei tarvitse näyttää rumalta. Joo, no nyt mä menen oikeesti vessaan ja ei mitään, moikka. Moikka siis.